mä oon kattonut sen Joe Roganin uuden podcastin, missä on toi Elon Musk. Mä tuli mieleen, että se puhuu sellaisesta kuin Neuralink, ootko kuullut siitä? En. Se on sellainen chippi, mikä pistetään sun päähän, ja se sanoi, että 10 vuoden aikana, että tämä on niin kuin valmis semmoiseen massakäyttöön. Ja sen tavoite oli sitä, että ensinnäkin se alun perin se on suunniteltu ihmisille, jotka on halvaantunut tai menettänyt niin kuin tietyn raajan tai tällaisen. Mutta sitten sen tavoite on silleen, että siitä tulee niin hyvä, että ihmisten ei tarvitsisi enää käydä keskusteluja, vaan että se, tietysti kun mä puhun tässä, mun aivot ekaksi miettii ja sitten se pakkaa sen ja sitten äänet lähettää niinku signaaliin, sun korvaattaa sen vastaan, aivot prosessoi sen ja sitten ymmärrät sen asian. Ja se on kyllä totta, että me kommunikaatiossa tapahtuu tosi paljon virheitä, vaikka se on mitä on, niin sitten tulevaisuudessa jo X ajan päästä, niin ihmiset ei enää puhu, vaan että me ymmärretään ehkä toinen toisiamme paremmin sitä kautta. Toi on kyllä aika pelottavaa. Voi olla. Nythän on niin siruja jo, mitä laitetaan siis tohon noin. Näitähän Ruotsissa ihmisille, että tässä on sulla matkakortti, junalippu ja pankkitunnukset. Auttaako se meitä? En mä tiedä. Me ei enää muisteta. Tiedätkö, mä oon tavannut työpaikassa ihmisiä, jotka ei muista niiden omaa puhelinnumeroa. Ja se on mun mielestä tosi huolestuttavaa. Mä luulen, tiedätkö, että se liittyy siihen, että meidän keskittymiskyky on huonontunut. Mä tein tänään itse asiassa just showreelia omista töistäni, että mä voisin jakaa sitä niin kuin tuotteille. Ja sit yksi mun hyvä ystävä... Mikä se on? Sorry, showreel. Showreel on niin kuin semmoinen, mihin sä oot koostanut sun elokuvatöitä ja TV-töitä ja mikset niinku... Portfolio-tyyppinen? Portfolio, joo. Mutta sä leikkaat niistä niinku lyhyen videon, minkä sä lähetät sitten eteenpäin. Että hei, kato, mä oon näytellyt tälleen. Okei, eli siihen tulee niinku, sanotaan, että sä oot ollut 5 leffassa ja jokaisessa vaikka minuutti. Just näin. Ja minuutti, that's the key, koska siitä tuli 7,5-minuuttinen. Ja yleensä showreelit kuulemma on 1-3 minuuttisia. Ja I kind of knew that. Mutta sitten mun yksi hyvä ystävä soitti mulle, kun mä olin julkaissut just tämän monen päivän leikkaustuloksen. Että hei, come on, mä en ei kyllä aikaa katsoa 7,5 minuuttia. Leikkaa se 3 minuuttiseksi. Mä luulen, että me eletään semmoisessa yhteiskunnassa, missä sun pitää pitchata mulle, mitä sä haluut, millaista työtä sä haluut tehdä, minkä sun idea on, niin kuin hissimatkan aikana, silleen, että se 3 minuuttia on niin kuin maks. Ei kukaan jaksa keskittyä kauhean pitkään aikaa. Ei tässä muuta kuin kiitos Tatu mahtavasta haastattelusta ja onnea ja menestystä uralle. Toivottavasti nähdään sut mahdollisimman monta kertaa tuolla Valkokankaalla. Ja jos tää on eka kerta, että sä katot Calm Visionia ja tykkäsit tästä, niin käy ihmeessä pistää thumbs upia, seuraa mua somessa. Ja nykyään näitä voi kuunnella myös Spotifyssa tai iTunesin kautta. Joten käykää ihmeessä kuuntelemaan tai seuraa mua. Tää merkkaa mulle tosi paljon. Ja jos oot lojaali ja aikaisemmin käynyt täällä, niin tykkää säkin. Ja I appreciate that. Anyway, have a blessed day.